No niin, morjesta vaan kaikille, se olisi Teitä taas jälleen kerran uuden videon parissa. Ja jälleen kerran uuden Demon Slayer reaktion parissa. Kakkoskauden toinen arkki lähtee tästä, elikkä mikä tää nimi nyt oli? Miksei voi näyttää tässä sitä arkin nimeä, no ihan sama. Crunchyrollista katsotaan tosiaan englannin kielellä. Tämä on ensimmäinen jakso tätä arkkia Sound Hashira Tengen Uzui, joka ilmeisesti tämän arkin meidän päähashira, jolta me opitaan niin edelleen. Viime arkki oli tosiaan se juna-arkki, jossa meillä oli Ren Goku, ja mä muistan heti taas, että mulla on asiat ihan sekaisin, koska mulla ei ole mun muistiinpanoja tässä valmiina. Mutta haluan mun nimilistan tähän näin, nopeasti se löytyy. Tai ehkä jonkun kynän, millä myös kirjoittaa nimiä ylös. Otan tähän semmoset välineet. Tästä tosiaan nämä kaikki nimet aina mitä mun tarvii. Meillä on tosiaan Rengoku aina näistä Hashiroista, joka on kuollut. Ja seuraava on tämä Sound Hashira, ääni Hashira, Tengen Uzui. Ja on tuo nimilista tossa. Tuolla on pienen vihko, mihin mä kirjoitan ylös, jos tulee uusia nimiä. Jotka mä sitten lisään tästä näin myöhemmin tuohon aina. Varsinkin jos mä kirjoitan väärin nimiä, niin saa sitten ne korjattua tuohon viralliseen nimilistaan. Mutta tosiaan tämä vähän pitempi jakso tämä ensimmäinen tätä kautta. Oliko tämä 46 minuuttia, eli tämä on niinku kahden perus... Miksi sä tein kolmosta? Kahden perusjakson. Miksi sä yritän tehdä tälleen, kun mä näytän kolmosenkin tälleen? En mä tiedä, mitä mä teen enää mun sormilla. Tää oli 11 jaksoa mun mielestä oli tämä arkki, jonka jälkeen päästään sitten kolmoskauteen. Pahoittelussa tämä intro on hyvin leikattu ouosti ja paljon leikkauksia ja niin edelleen, koska mä oon hyvin pihalla tällä hetkellä, mitä mä puhun. Mä en tiedä, mitä mä yhtäkkiä on näin väsynyt ja niin kun ihan pihalla kaikista. Tosiaan pitkään kun mä kuulin viimeksi mitä kuvasin, oli se tämän kakkoskauden eka jakso, joka olisi ollut se niin kun ennen sitä juna-arkkia, se niin kun ennen sitä elokuvaa tapahtunut asia. Mutta teoriassa kun me mennään tähän, niin se viimeksi mitä on tapahtunut oli se juna-arkki, jossa Rengoku lopussa kuoli ja meille esiteltiin ne Upper-rankin demonit, ainakin yksi niistä me nähtiin. Ja pitet voittaa, eikö älitä vaan katsomaan. Ehkä tää antaa mulle vastauksia, koska mä oon muuten niin pihalla. Okei, me nähdään tämä uudestaan. Tämä oli tosiaan se ainoa, mikä me nähtiin sitä kunnolla, niin sitä Upper-rankin. Nähtiin niinku vähän previewta niistä muistakin. Meillä on myös se Renkokun perhe. Niin kuin en täytyy mennä niitäkin tapaamaan. Ainakin muistelisin näin. Tosiaan vähän tämmönen pitempi aloitus tälle kaudelle. Muista oliko se kauden vikakin jakso pitempi? Ainakin tämä oli, mutta jatketaan heti sitä mihin jäätiin se elokuvan lopussa. Viimeksi oli hauska jakso, mutta myös tietenkin surullinen, koska tiesi, että se on viimeinen asia, mitä nähdään Renkokua. Ja teoriassa se olisi voinut katsoa ennen sitä elokuvaa, mutta se elokuva tuli ennen sitä jaksoa. Mutta sitten kun ne jaksot tuli perusjaksoille, niin se oli niinku laittu ekaksi. Mr. Rengoku. Mr. Rengoku. Hyvin paljon samoja juttuja tässä. Tänne tullaan kertomaan suru-uutiset. Taas siis se veli. Oliko se enemmän kuin yksi veli? Se ainakin oli veli, isä ja oliko se äiti kuollut? Mitä sä naurat? Mä en edelleenkään luota tähän tyyppiin. Meillä on ollut vielä meidän intro-biisiä. Mutta se ei välttämättä ole aina ekassa jaksossa kautta, mutta jos tämä on meidän intro ja koko kauelle, niin tää on ihan mielenkiintoinen. Se on hyvin erilainen, mitä meillä oli ekan kauden intro-biisi. Meillä oli myös erillinen se viime jakso, jonka mä katsoin, joka oli se niinku ennen sitä elokuvaa. Siellä oli ehkä jopa enemmän tämmönen se intro. En katsonut, oliko niissä elokuvan niissä muissa jaksoissa sitten minkälainen se intro-osuus aina. Mä aina häiritsee, kun me nähdään hahmojen silmiä. Koska ne voi olla demoneita. Toki kävi vaan pölliin kirja. I admit not being able to bear children was difficult for us. But taking care of such a fine boy has been a blessing.
mikä tämän pojan salaisuus on. Se ilmisalaisia olisi varmaan, että se on demoni. Mutta joo, kuitenkin. I'd be lying if I said I weren't jealous. I wish I could trade our useless son for him. The poor boy suffers from a rare skin disease, so he can't go outside during the day. Se on demoni. Kiva. Kiva, se on demoni. Onko se syönyt ketään? No. Hä? Reporting in as you requested. Ei tää voi... Lord Muzan. Ei voi olla! Tämäkin on Musan! Oh god! Se voi näyttää ihmiselle, jos se haluaa. Ensin se on tavallinen perhemies. Sitten se on nainen. Nyt se on lapsi. I was able to eliminate one of the Hashira. Rest easy knowing that much. I'm curious. Did you expect praise? Mitä sun perheelle tapahtui? Niinku, se naisformi nyt oli vähän random, nähtiin yhtenä jaksona. Mutta... entä se sun perhe? Sulla oli lapsi ja vaimo. Akaza! You have disappointed me so. You coward! Make no mistake. I'll remember your face. And when we meet again, I'm going to save her tearing you limb from limb. Tulee nälkä. Mä näin tämän kohtauksen hetkeksi aikaa hyvin eri tavalla kuin mitä siinä oikeasti tapahtui. Mä ajattelin, että Shinsu teki jotakin ihan muuta kuin mitä se teki. Oh my god. Tää oli pakko olla takana, kun saatiin tuolla. Se oli ihan suoraan sen takana. Oh my god. There's no point in cowering forever. The strong get back up on their feet time and time. Shinsu, eikö se olla parempi tällä kaudella? Mr. Rengoku was that Eikö se way. itkeä ja valittaa vähemmän ja I could hear that in him. aiheuttaa mulle vähemmän päin He was a little odd särkyä? at times, but his heart was strong and kind. Mä toivon. Mä haluan tykätä susta. I snagged this bean paste buns. Let's eat. Au! Where are you running? Miksi sulla on Nezuko mukana? Mr. Rengoku's crone. Thank you. Onko se myös ne? He's carrying out his master's will by guiding me to his house. Okei, joo. Niin mä ajattelinkin, että pitää hoitaa se heti ekana se jakson alusta. You made it! Haluatko sinä olla Demon Slayer? Tule mukaan. Sinäkin voit kuolla kuin iso veljesi. So sorry. Before he died, he asked for some messages to be delivered to you and your father. Knock it off. Whatever message he left means nothing anyway. Why would he become a swordsman when he had no talent to begin with? It's no wonder he died. He's worthless! And just who the hell are you? Answer me, or get off of my property! I'm with the Demon Slayer Corps. You're what? I get it. Se näki ne korvakorut. You're a sun-breathing user, aren't you? Am I right? Sun breathing? What do you mean by that? I know. I used water breathing. Don't you dare lay a hand on him, you monster! Tää onnekas on päivä. Tai että me ei ole sisällä. Koska Nezuko vois vaan hoidella tän. Mä oikeastaan ajattelen sitä aina, että jos jokainen tilanne olisi vähän erilainen, jos oltais pimeässä tai olisi yö, niin Nezuko vaan hyppäisi heti tulta pois, että äläpä koske mun veli. A sun-breathing user would never help people like us. I know all about those earrings of yours. It was in that book. Sä luet! En voi usko. It's the most powerful one as well. Every technique, no matter how diverse, came from sun-breathing. Which means all the others are just cheap imitations of sun-breathing. So shut up! He's powerful! Be careful! How dare you badmouth Mr. Rengoku!
You monster! He's a former Hashira! Oh no. Olisi pitänyt arvata. Au. Paljon kysymyksiä. Hyvin vähän vastauksia. Paljon kipua. Siellä on kyyneliä. Au! Miksi se aina päällä? Tanjiro ja sen kova pää. So he was brave to the end. Thank you for sharing. Kun Musan vihaa näitä korujen tekijän meitä, niin vihaako se meitä, että sen takia, että me ollaan niinku todella voimakas, tai että meidän pitäisi olla todella voimakas, vai niinku pelkääkö se sitä meitä sen takia, vai onko se jotakin isompaa niinku backstorya tähän isään ja niin edelleen. Mun veikkaus on, että se isä olisi ollut Hashira kans, joskus. Mutta kun me puhutaan siitä, että se on aina ollut niinku sairas ja heikko, mutta olisiko se niinku, ennen kuin se tapasi sen perheen ja ennen näitä kaikkia lapsia, niin se olisi ollut Hashira. Me ollaan tavattu muutenkin näitä entisiä Hashirata. Meillä oli tämä tyyppi nyt, tämä Flame Hashira, entinen Flame Hashira. Sitten meillä on Urokodaki. No on kerran vaan käytetty tätä. Hinokami Kagura. I will become a powerful Hashira just like Mr. Kyojiro. That's a promise. Lisää itkemistä. Tässä sarjassa on hyvin paljon itkemistä. Ootteko huomannut? Thank you for coming all this way. Oh, please. You've got it wrong. I should be thanking you. It's my brother's Nichiren sword guard. No. Mä et se oli semmonen kruunu niinku Avatarissa. Niillä on niitä Sukolla ja... Tai onko sitä Sukolla? Azulalla kans? Ousailla? Kuninkaallisilla kuitenkin. Näytti semmoselta. It seems our visitor left. Shut up! I don't give a damn. Please take care of yourself. Those are the only words he chose to leave behind for you, Father. Mikä on toi? Tämä tyyppi taas. Se on hankkinut lisää veitsiä. You deserve nothing less than the horrible sting of 10,000 deaths! Tarkoitatko sä 10 000 piston kuolema vai pisto? 10 000 kuoleman pisto. Häh? I'm sorry! Oh man. If Miss Aoi hadn't calmed him down for me, he would have kept chasing me till noon. Ja muutokset tässä Artsajassa on hyvin mielenkiintoista. Niinku milloin, mitkä valita, että piirretään tulla tarkasti ja mitkä on niinku piirretty vähän silleen simppelimmin. Paljon liittyy myös siihen niinku komisiin hetkiin tässä sarjassa. Tämä jakson nimi on Sound Hashira, mutta meillä ei vielä ole yhtään Sound Hashira juttua tässä jaksossa. Even when he had to go on solo missions. You give me a small lock of Nezuko's hair, I'll give it my all. Oh my god. I'm grateful, really. Tämä ei ole reilua. Tanjirolla on Nezuko vielä kaiken lisäksi se selässä. Tanjiro varmaan vaan valitsi sen. Se haluaa niinku treenata vielä kovemmin kuin nämä muut. There's a demon here. Näyttää aika voimakkaalle. Ainakin mutatoituneelle. Combo! Nice. Nyt nähdään kunnolla, kun Nezuko ja Tanjiro tappelee keskenään yhdessä. This is it. It's over for you. Sorry about this. Aina yhtä pahoillaan. Pity! You scum! Total concentration. Water breathing. Fourth form. Me vielä pysytään meidän perus 10. Me tiedetään, että niitä on enemmän kuin 10. Ainakin 11. Mä en muista, käyttikö se vaan 11? Kiu, saattoi olla. Anyways, random demoni hoidettu tosta vaan. Niin jotenkin tääkin hoitaa niin nopeasti verrattuna ekan kauteen. Tietenkin me ollaan päivitetty, me ollaan voimakkaampia ja niin edelleen.
Please, I'm begging you! Let go! This girl is... Quit your yelling. Damn, you're loud. Jerk! I can't watch this anymore. Please, do something! Mission, order, Shinobu, Superior, Aoi. Kanao! Miss Kanao! Oh, Kanao, you... Oh, Miss Kanao! Mitä sä teet? You're not being very flashy. Charge him at once! Charge! Get it out! Get off me, you brats! Mitä tapahtuu? How dare you treat little girls like that? Let go of them, jerk! You're a fool. No, you. I'm Lord Tengen Uzui, a former shinobi. A man known around here for his resplendency. Se ei Did mikään you lordi really ole. think I'd fall for one of your vulgar headbutts? You have no business doing this! Dirty man! Dirty man! And I don't need permission to take anyone who's not a Tsuguko. No, isn't even a member of the Corps! Look, she's not wearing a uniform! Never mind. Oh my god. What if we were to go in place of Miss Aoi? We? Ah, What do you mean, Nezuko. we? Ah, Seitsu. Inosuke. Aha, saat kuule teoriassa 4, jos Nezuki lähtee. Haha. Alright, fine. I guess I'm taking you three with me instead. Näistä Hashirosta harva on oikeesti mukava. He's huge. Mistä me puhutaan taas, kaverit? Niin kun Shinobu on ihan mukava. Gyu on mukava meille. Rengoku oli ihan mukava. Ei se alussakaan halunnut, sekin halusi, että me kuollaan, mutta muuten se oli ihan mukava. Se on yksi hiljainen, joka vaikuttaa ihan mukavalle. Sitten on Mitsuri, joka on ihan mukava. En muista nimiä kaikkien. Wow. What is this? Oh my god. Wow. Me ollaan ihan jakson lopussa. Hyvin mielenkiintoista. Onko tätä olisiko tämä arki intro sitten? Taitaa olla. Koska mun mielestä meillä oli ekassa jaksossa se intro vasta sen lopussa. Mutta aloin katsoa, että ketä nämä mukavat Hashirat. Hyvin mielenkiintoista. Sitten meillä on se Stone Hashira. Ei sekään ole niin ärsyttävää meille. Mä en oikein vaan saanut sitä oikein kiinni siitä se hahmosta. Muistatko aina sitä oli mikä se serpenttini-tyyppi oli ärsyttävä. Muista enää mikä oli, kumpi oli Wind ja kumpi oli Mist. Wind taisi olla se, joka tuli viimeisenä, joka oli niinku ihan murhahaluinen hullu. Siinä oli tosiaan tämänkertainen aloitus tälle arkille. Hyvin pitkä jakso, jotenka hyvin mielenkiintoista. Vaikka tämä jakson nimi oli Sound Hashira Tengen Uzui, niin hän oli hyvin vähän tässä jakson mukana. Mutta sai jo mut vihaamaan sitä hyvin paljon, koska se esiteltiin, se ei ollut niin ärsyttävin, mutta nyt se vaikuttaa taas hyvin ärsyttävälle. Niin mä en tiedä, onko se vähän niin kuin Rengokukin, että sekin halusi, että me kuollaan sen alussa, mutta sitten se oli suht mukava meille, mutta saa nähdä, onko tämä mukava meille. Akaza oli se yhden demonin nimi, joka on tulossa kostamaan Tanjirolle. Mä kirjoitan sen nimen tänne demonilistaan, kun mulla on täällä Akaza. Mulla on täällä niinku Hashira demonit ja sitten kaikki muut hahmot erikseen. Tuo Renkokun perhe oli ihan mielenkiintoinen. Se isä on siis ollut entinen Hashira ja niinku hyvin sekava hahmo, siis silleen ymmärrettävä hahmo, koska mä veikkaan, että se on niinku se on ollut Hashira, sit se on lopettanut ne hommat, sitten se on jotenkin halunnut, että sen poista tulee myös Demon Slayereita. Se toista pojasta on tullut, mutta se ei siltikään ollut siihen tyytyväinen. Nuorista pojasta ei olisi tullut, jotenkin se on ollut varmaan siihen tosi pettynyt, se on alkanut juomaan ja ei. Tässä sarjassa on paljon hahmoja, jotka on hyvin siistejä ja mielenkiintoiset backstoryt, jotka vaikuttaa mielenkiintoiselle. Ja sitten on paljon semmoisia, jotka on
jotenkin niin sen niin heti ymmärtää, mikä se hahmon pointti on, kun sen näkee. Joka ei ole niin huono asia. Ei meillä tarvitse olla mitään, niin jokaisen hahmon tarvitse olla mikään 3-4-dimensional hahmo. One-dimensional, two-dimensional hahmoja voi olla paljonkin täällä, mutta sitten on taas näitä niin isompia, tärkeimpiä hahmoja, ja monet niistä on hyvin ärsyttäviä, ja niin tahallaan varmaan yrittää ärsyttää katsojia, ja niin tämä on harvinainen sarja silleen mulle, että se on paljon hahmoja, joista mä oikeasti en tykkää, niin suorasti vihaan joitakin hahmoja, mutta niin ei se hyvällä tavalla vihaan. Niin miettii jonkun esimerkin. Death Notessa mä hyvin paljon vihasin Lightia, mutta Light on todella hyvä hahmo ja todella hyvin kirjoittu hahmo. Mutta Zenitsu on hyvin ärsyttävä hahmo, joka mä vihaan paljon. Se ei ole hyvin kirjoittu hahmo. Se on se on se yksi asia, mitä se tekee, joka märisee, tai sitten se on hyvin eeppinen ja tälleen. Se on vähän mennyt parempaan suuntaan, nyt se on enemmän nyt se välimaasto, että se ei aina vaan märissä, saattaa olla joskus vähän fiksumpi kuin nämä muut, koska se ymmärtää ne tilanteet, että se on niin naisia ihan sekaisin ja sillä on ongelmansa. Se oli todella hauska kohtaus se jakso, kun se parasti ne leivon naiset tai ne leivät sieltä. Se oli varmaan tahalleen tehty, miten se oli piirretty se kohtaus sen Auin taakse se se on vähän luulin näkeväni jotakin muuta hetken aikaa siinä. Ja se on Zenitsu, niin se käy järkeä, että se tekisi silleen, vaikka se onkin en mä tiedä. Sitten tämä Uzui läpsi sitä vielä takapuolelle. Sarjan tekijöiden pakko ymmärtää, että nämä on hahmoja, joita katsojat tulee vihaamaan. Kait? Eikä ne oleta, että joku on se, että wow, Uzui on tosi siistiä tolle ja mäkin haluan läpsiä kaikkia takapuolille. En mä tiedä. Mä en tiedä, mikä näitä idea on näillä hahmoilla välillä. I don't understand. Koska siis demonista ne tekee todellakin tahallaan hyörästä. Jotkut niistä on hyvin seksistisiä, joillakin niistä on hyvin hirveitä mielipiteitä muutenkin. Jotkut niistä on puhuu ihmisistä tulla negatiivisesti ja neillä on niin pitkälle menneitä ja muuttuneita niiksi demoneiksi ja silleen, ne on tahallista, ymmärtää, ne on tahalleen tehnyt tuolla ärsytyksi. Ja silti Tanjiro pystyy suremaan, kun se joutuu tappamaan ne. Joka on hyvin mielenkiintoinen, se tekee Tanjirosta vielä tykkää, enemmän hahmoista voi tykätä, koska se, vaikka se tapaa näitä hirveimpiä olioita, mitä maapallolla on sen maailmassa, niin se silti pystyy suremaan niitä, koska ne on joskus ollut tällaisia ihmisiä. Mä en edelläkään tiedä, että se, että jos demoni on käytetty hyvin seksistisesti, tai sitten ne puhuu tälleen hyvin ikävään tapaan, ja tiettyjä mielipiteitä, niin onko niillä myös ollut ihmisenä ne mielipiteet, vai onko ne sellaisia tullut vasta, kun se on muuttunut demoniksi? Tekeekö demonisusta enemmän se, mitä sä oot sun pimeältä puolelta, vai onko se vaan kokonaan muuttaa sut? Se on sellainen asia, että mä en ihan varma vielä näissä asioissa, kun miettii. Kun sitten näillä demoilla myös on semmoista pientä surua ja katumista siihen, mitä ne on tehnyt, koska jotenkin ne vielä pystyy viime hetkellä muistamaan, kun ne on ollut ihmisiä ja niin edelleen. Ehkä joku semmoinen, että kun just olet kuolemassa, sä näet kaikki sun elämän koko jutut, että sä voit etit sieltä sitä tapaa selviytyä, mistä Shinobu puhuu silloin kerran. Ja ehkä ne muistaa sitten siinä hetkessä just mitä ne on ollut ihmisenä, kun ne näkee sen koko elämän alusta loppuun väläyksenä. Ehkä ne sitten siinä pystyy katumaan, koska kun on muuttunut demoniksi, ne ei pysty muistamaan niitä ihmisasioita ja ne ei pysty ajattelemaan ihminen, mutta kun ne on kuolemassa, niin näkee ne hetket, niin ne pystyy silleen ajattelemaan taaksepäin ja ajattelemaan, että mä olin joskus ihminen, mä koin näitä asioita ja mä en haluaisi, että kukaan tekisi mulle näitä asioita, mä tein muille ja niin edelleen, joka on hyvin mielenkiintoista. Meidän pääryhmä näköjään pysyy samana tähänkin arkkiin, eli Inosuke Zenitsu lähtee mukaan, Tanjiro on meillä mukana, ja tuon mukaan, vaikka Nezukosta ei puhuttu, mutta se on aina Tanjiro selässä, joten olettaisiin, että Nezuko lähtee myös meidän mukaan. Tehdään Entertainment-arkki, joka nyt saa lopussa sanottiinkin, mä olin sitten aivan, se oli tämä. Entertainment District on se alue ilmeisesti, mihin me ollaan menossa, eli jonkunlainen
Hollywood-tyylinen juttu ilmeisesti on mun veikkaus, joka sopii tälle meidän hyvin Flashille hahmolle, joka on siis tämä Soundhashira, äänihashira. En malta odota nähdä sitä, niin kun se oikeasti tappelee. Sillä on noin 2 miekkaa, jotka on niin ilmeisesti niin ketjuttu toisiinsa. Ne 2 miekkaa. Niin mä en tiedä, miten se toimii niin käytännössä, miten se taistelee niillä. Mutta en malta odottaa, että me päästään näkemään se. Toivon mukaan se jaksossa, joka tulee toivottavasti mahdollisimman pian tälle kanavalle. Tää on vähän pitempi jakso, joten se meni ehkä vähän pitempään tämä editoija, mutta wow. Mielenkiintoinen aloitus ja paljon mielenkiintoisia asioita siellä. Nähtiin vähän vilausta tästä meidän ilmeisesti ehkä tämän ainakin pääpahisdemoista tästä naisesta. Plus varmaan se tulee takas se Asaka, kun se nimi nyt oli. Agasa, niin päin. Niin varmaan sekin tulee takas tässä. Mutta Musan tekee juttuja, se on lapsi yhtäkkiä. En tiedä mitä täällä tapahtuu. Tää on hyvin mielenkiintoinen sarja. Ja mä en nyt tiedä milloin tää tulee viikonpäivänäkään, koska mulla ilmeisesti kun tämä tulee, niin mulla on jo alkanut se toinen sarja menemään, joka tulee lauantain paikalle, joten nämä tulee randomisti eri päiville ja niin edelleen. Mutta vielä muuta tähän jaksoon, jos piditte, niin jättäkää tykkäystä, tilatkaa ja kommentoikaa jos tältäkin asiaa. Tilatkaa myös mun muut kanavat, Tetepa ja Tetepan läpipelut linkit kuvauksessa ja ruudulla kohta myös videoita, jotka olette katsomassa, jos te olette vielä nähneet. Mutta vielä muuta, se on sitä on heipä! Hei!